Nyt on muuten lauantai. Ei tänään vittu lauantai, tänään vasta torstai-ilta. Mä ajan tai just sekaisin. Torstai-ilta. Varmaan lauantaina 13.9. Tätä varmaan upataan lauantai, en tiedä. Mutta joka tapauksessa niin Jala. turpa kiinni, niin se täällä kikkaus. Mut siis niin. No, Eetu, haluut sä aloittaa tossa? Ai mitä? Sano se ensimmäinen niistä. Onko? Kaikki mitä Hiljaa, siinä se näytös Venä. lukee. Kaikki mitä siinä näytös lukee. Venää. Eikö me nyt oikeesti Onko vuorotelle luetaan nää? Joo. Mä en halua aloittaa, No okei, mä voin aloittaa. Ei tuo No on niin. nolona siitä, kun se ei osaa lukea. Nyt lähtee. Okei, tää on Song of the Dragonborn. Odotas hetkonen, mä kuuntelen tää alu. Sounds interesting. Dum dum. Dum dum. Dum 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 dum. Dum dum. Dum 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 dum. Dum. Se laulu tulee aika hyvin dum. Odota, kun se on vasta intro, turpa kiinni. Dum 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 dum. Dum dum. Eli kaverikoisen veti. Dovahkiin, naloksin los vahriin. Ja se menee varmaan englanniksi näin. Dragonborn. By his honor is sworn. Sano seuraava. Jos Jonni olisi täällä, sit sen pansa taas pääsis, kun se olisi tästä. Sano seuraava. Joo, sä sanot seuraava. Vaden vokul. Ei me nyt voida tehdä tästä, muista se vittu. Kellia suppressor. Noniin. Vagina. Venää. Vagina. Noniin. Mitä varten mä kuulen mitään? No nyt. Sulla on huono kuulo. Vagina. Vaden vokul. Ei tarvi mitään paskaa, et sä oot ihan huono näissä. Okoo. Vaden vokul. Vadernin kulli. Vafairaak. Mikä vitu terroristikieli? Vaden vokul. Mahfraekaa. Hyvin menee. Oliks toi siinä? Sanot vielä se englanti siitä. Ashtwall. Okay. To keep evil forever at bay. At bay, okei. No mä voin sanoa seuraava. Odotas. No niin se menee. Ark Finno Rock Pal Gran Ford Nust Hrond Zero Zan. And the fiercest foes rout when they hear triumph south. Haluuks Nikke sanoa seuraava? En mä edes kato koko ne tyhmää videolla pelaan V3. Okei. Dovakin, Fahin, Kookan mudraa. Ei tuu. Tarkoittaa englanniksi Dragonborn for your blessing we pray. Ei tuu. Mä kuulen sanoit jotain. Dovakin, Fahir ja kokkain muna. Niin se on Dragonborn for your pleasure. Okei, nyt lähtee. Täältä toinen. Odota. Ja nyt tulee tällaista vähän rumpu. Death Trump. Noniin, nyt tulee Husra, nu, Kuldol od. Ja sit se menee Herkennau, Sons of Snow. Ei tuu sun vuoro. Onko enää? Wahalbuk Lingrahabod. Vodka. Mitä se on englanniksi? Age long ago. Onko, odotas hetkonen. Veikkaan vodka. Elikkä sä sanoit ton. Noniin, sitten Arfin Tei. And the Tail. Ei tuossa saa sanoa seuraava. Sulla on helppo osuus, Venää. No niin on sullakin toi seuraava, kun Bazik Fun.
But gick från Bloody Told. Dufin Gain of the One. Tulee myös pysy vittu perässä. Nyt tässä tulee tämmönen epic. Ja! Ja! Lost Throne. Tää on varmaan paras kohta tää. Who lost from Vahneudov? Who has Down syndrome? Mitä? Who was killed to Botwurm? Who has Down syndrome? Mitä? Ketä keksit? Arfin, Ray, Leek, Do, Jule. And the races of man. Men. And the penis of the woman. Hei, on nyt hiljaa. Niin, jatka sä. Kimpik me. Eli mennään mihin sä et. And I told Races of Man. Joo, Sä et siihen. joo. Wotanchuleuk, Vahronit, Falkrein. With a power to rival the sun. No ei se tarkoita englanniksi mitään. Tarkoittaa. No ei todellakaan. Ai ei vai? Voimalla... Niinku... Mitä toi sanotaan? Okei, ihan sama. Mä jatkan nyt. Ford Zema, Win Kane, Base Fundane. When brothers wage war, come unfurled. Yarp. Tää on jotain muuvikieltä kuin... Joo, no. Kato kun joku tupa. Alduin Feidu John. Jan. Mut siis, Alduin Pain of Kings. siis Alduin on se iso lohikärme, se musta piikikäs. Nobody gives a fuck. Joo. Jessellä on tutut isot ja mustat jutut. Se on rimmasi. Hyvin. Krusik Vokunstad now, Ancient Shadow Unbound. Pound. Pound. I will pound you. Eetu sun vuoro. Mä sanon. Votan palokvahtiin with the hunger to swallow the world. Tee sä toi nyt loppu. Mun meni kromekiin. Sori Boris, mutta hei voitte tehdä ton loppu. En voida nyt jättää biisi kesken. Voit tätä jättää. Milloin teksti tulee? Nutsaan suul, Fentalhawk. Ja se tarkoittaa englanniksi. Ei kun siis, jatka vaan laulamista. Vittu toi kuulostaa hyvältä, jos sä onnistuisit laulamaan toi kokonaan. Jatka vaan siitä. Fentalhawk. For Divinful Dovanok. Paikas nalot. Maffarek. Slalom. Varkruts. Jatka. Ratskarissa. Fen kostin nollbein altuin. Pitää muistaa. Tuvakin nallokchin losvarin. Kahdein okul mafraek asval. Arkvin norok palgranfort muston tuvakin falhin kokan mudra. Ihan mahtava videomateriaali. Jee, laulettiin. Oliko se siinä? Ei. Mä jatka. Musiikki. Ei sanoja epin, se on Jonne sana. Eikä me olla Jonne. Se on se sama. Facts! Ainut Jonne täällä on Konsta Mikkola, käy kattoo se Facebookista. Jatka nyt vittu. Tässä on semmonen epic fade on näistä. Mä se loppuisi. No niin, se oli siinä. Mä haluan laulaa se uudelleen. Okei, no. Annetaan Eetu laulaa se uudelleen. Ehkä on parempi, jos me yksi lopetaan. Annetaan taputukset ensin. Kaikki taputtaa. Kiitos. Helvetis. Tulevaisuuden materiaali. Nyt lähtee. The Elder Scrolls vs Skyrim. Vittu, sä oikeesti lauloit sen yllättävän hyvin. Sä lauloit sen vittu
Sä aloit sen rytmis, etkä sä ollut vaan tosh kreatyvin niin. Turpakin. Nyt lähtee. Epic. Hei oikeesti Nikke turpakiin. Come on, ei tää oo yksinään teidän video. Voi saada. Ei. Jatka. Niin, jos tällä jatkaa. Dagen, naloktin losvarin. Vahdeiskuvakul mafra ekvastval. Arikno palgraan vodnust horn. Hinkokan mudra. Onko se ollut tarpeeksi laulamisesta? Tässä on epic tämmönen paussi. Huutsarnu kuloet. Vapa. Våg. Vingravård. Arik Finteu. Fan. Du Finge. Das war Jesus. Du våras från vad ni idag. Arik Fuin Revlik. Vuotan sulle. Varonit valkreen. Fortse mahvin. Kein meutsfundein. Alduin feudu samkrutsis. Vuotan balok. Vaari vonnon fin. Nyt lähtee tää. Tin. Ventalok, Fortitul, Dovanok, Firefoxa, Mafart. Maffart. Eetu, haluatko että mä laulaa? Kostin nolpein altoin joot. Dovakin, naloksin los parin. Haren vokul, mafare, riin, palhin, Joo, sä kusit jo. Se eka meni hyvin, nyt mä koitan laulaa. No niin, pistää äänet täysillä. No niin, antaa eka kyllä taputukset Eetu. Enkaan. No niin. No niin. Dum. Ha. Ho. Ha. Ho. Ha. Ho. Pusrota. Dovakin, alla sillos vahriin. Okei, vokul, mahe faarat asnau. Okei, rukkaa, alle toitin rukkaa. Dovakin, vahin, kovaa mudraa. Hyvä. Parempi jos Rahvot. Vittei. Katikun. Kein. Ja. Fade. Joo, mitä siellä tapahtuu? Mitä siellä tapahtuu? Eikö se kuule? Eikö mulla ota musiikki päällä?
Ota mä laitan tän pois. Oi juma. Minä Jesse kuuntele täällä. Sen jälkeen kun mä humiliedetään, kun mä laudan Skyrimia väärin, niin mä oon tämmönen. Oi juma. Oh. Jättämä vittu pitää enää kertaakaan. Oh. Tän päivän video on ollut tämmönen Skyrim based. Jos pelaatte, niin tykätkää videosta. Ei huomenna on perjantai, huomenna tulee kunnon paskaa. Huomenna tulee kunnon sitti.